On kukkakedon tilalla traktori, se punainen on väriltään. Mitä me kaikki tekisimmekään Ilman sinua. Hei Tomi traktori, sun apuun aina luotetaan. Hei Tomi traktori, me kaikki sulle hurrataan. Kukkakedon maatilalla Tomi traktori oli valmiina töihin. Hei Tomi, tänään me kylvämme vehnän. Ja päiväkin on mitä sopivin. Hei Matti, mitä sinä aiot tehdä? Minä? Mennään ostoksille Pekkalaan. Tarvitsetko jotain? Kyllä, toisitko appelsiineja? Appelsiineja, muistan sen. Etkä muista, olet toivoton. Tuot aina vääriä asioita. No en aina. Kyllä tuot. Tee ostoslista. Omenoita? Ei, appelsiineja. Appelsiineja. Ja öljyä Tomille. Öljyä? Äläkä unohda ottaa listaa mukaasi. Viivi ja Tomi kylvivät vehnän siemenet. Matti kävi vielä tilalla kysymässä, tarvitsisiko torilta tuoda muuta. Haluatte munapusseja? Mitä ne ovat? Hattuja, jotka pitävät munat lämpiminä. Hei, se toimii! Haluatte siis kaikki yhden? Minne menette? 3 munapussia. Hienoa, Tomi. Todella hyvää jälkeä. Jos olemme nopeita, Matti voi vaihtaa öljysi. Niin juuri, jos hän muistaa. Yksi kerrallaan. Menkää jonoon ja otan tilauksenne. Paakku ja paakku. Haluatte leipää? Kovaa leipää. Okei. Touhu. Vauhtiraidat. Selvä se. Ja sokeriruoko Nikelle. Laitoin nämä listalle. Entä muuta? Ai. Mistä te tulitte? Ei sen väliä. Mitä te haluatte? Pyjamat. Selvä. Villaiset. Selvä se. Valmista tuli ja pian hinku leikkaa vehnän, joka sitten jauhetaan myllyllä jauhoksi meidän leipiimme. Voi ei! Jos kanat syövät jyvät, emme saa ollenkaan vehnää. Hus! Tiehen ne ahnehtijat! Eivätkä vain kanat. Kaikki linnut haluavat syödä jyviä. Me tarvitsemme linnun pelättimen. Selvä. Valmista. Avaimet, lompakko, puhelin. Nyt liikkeelle. Ostoslista. Luulit varmasti, että unohtaisin sen. Etsin hinku linnun pelätintä. Takanasi. Mikset kertonut? Voi ei. Mitä sille on tapahtunut? Se on pilalla. Se hajosi Niken kanssa leikkiessä. Mitä oikein leikitte? Köydenvetoa. Voi touhu. Miten minä nyt pidän jyväni turvassa linnuilta?
Ei se mitään. Tomi sai ajatuksen. Muu. Ei hän ole pelottava lehmä. Luuletko, että hän todella pelottaisi lintuja? Olit oikeassa. Muu pystyy siihen. Voi ei. Muu kyllästyi olemaan linnunpelätti. Meidän pitää keksiä jotain muuta. Matti ja Reetu lähtivät torille ja päättivät oikaista peltojen läpi. Heillä oli niin hauskaa, etteivät he huomanneet, mitä ostoslistalle tapahtui. Purre ja Riffi, olisiko heistä linnunpelättimiksi? Hienoa! Mutta katso, Purre nukkuu. Ja minne Riffi lähti? Hän meni kokoamaan lampaita. Voi ei! Hinku, oletko ihan varma? Mutta kanat eivät pelänneet Hinkua. Venni ja Nikki halusivat vain leikkiä. Vaakku ja Paakku söivät enemmän jyviä kuin kanat. Touhu ajoi peltoa ympäri todella nopeasti. Mutta pian hän väsyi ja kanat palasivat. Mitä me nyt teemme? Matti, ehkä hänellä on ajatus. Minusta sinä tarvitset linnunpelättimen. Niin, mutta kun sitä ei ole. Se on ongelma. Mietitään sitä, kun puraamme ostokset. Minun on kerrottava jotain. Unohdit listan. En muistin kyllä, mutta hukkasin sen. Matti! Ja tiedät, mitä tapahtuu, kun näen torilla ne 100 tavarat ja joudun paniikkiin. No katsotaan, mitä ostit. Sillä välin Tomi haki nostokauhan, jotta hän voisi auttaa ostosten kanssa. Halusit kurpitsan? Appelsiineja. Sama muoto ja väri on helppo erehtyä. Kanat halusivat myssyn. Miksi? No munia varten. Ups. Olet toivoton. Anteeksi. Takkeja lampaille, maalia touhulle, bamburuokoja Nikelle, hanskatankoille. Ei tainnut mennä oikein. Ei. Pieleen meni. Jopa Reetun uusi torvi oli erehdys. Piti ostaa sellainen, joka soittaa synttärilaulun. Voi Matti, miten oikein teemme näillä? Ei näistä ole hyötyä. Tomi, olet Nero! Juuri näitä me tarvitsemme. Upea linnunpelätin. Voi ei.
Se ei toimi. Viimeinen silaus puuttuu. Laitetaan ajastin. Nyt se toimii. Saatoit ostaa vääriä asioita, mutta sattumalta juuri niitä me tarvitsimmekin. Tiedätkö mitä? Yhtä asiaa en unohtanut ostaa. Moottoriöljyä. Tomi ansaitsee sen. Uusi linnunpelätin oli hänen ajatuksensa. Ja nyt vehnä saa kasvaa ihan rauhassa. Kiitos sinulle, Tomi. Mitä tekisimmekään ilman sinua?